kuin nuo 1080p-laadut. Siis se VMMV, mikä se olikaan, niin millä mä joskus on pakannut, niin se on vaan niinku outo, että se välillä tota, pakkaa niinku 480p-laaduksi ja sitten välillä tota 720p-laaduksi. Mutta ei niinkään siitä. Mut saa sattumalta yksi päivä katselin, että olisiko ollut 720p-laatua. Tai siis sattumalta löysin sitten semmosen. Joskus on ollut se VMM, mikä nyt olikaan, niin tehnyt se, mutta sekä aina toimit se on, niin teki semmoista randomia. Joten. Niin, sitten mun piti vielä sanoa, että se 720p-laatu on sitten isompi. Kaikki järjen mukaan se ei pitäisi olla, mutta se on isompi, että sen uppauksessa kestää enemmän aikaa. Katso nyt, jaksanko mä. The wall won't shift. Haa, mitäs mä nyt tonne sitten pääsen? Ne on muuta reittiä. Eli se on sitten täällä. Oliko mun torchi? On sen verran pimeä. No eipä kyllä oo. Kolme stilaa voi. En tarvi enkä noitika. Ois varmaan mitä nyt käy kaupassa. Eikö se sen oikeesti oo mitään? Rock one shift. No, vittu. Pyöritän sitten tää paikka ympäri. Onkohan täällä mitään reikätä vastaavaa? Täältä mä varmaan en tullutkaan. Erankin jompi. No ei niinku kestä vähän enemmän. Siellä on lisää. Tää on vaarallista. Kuolkahan ne. Noin. Jaa. Missäs mä oon? No mä oon ihan lähellä jo. Tätä varmaan löytyy saa arkkuja matkalla, mutta jos käy väliin, niin ihan sama. Tätä kuitenkaan on varmaan mitään kovin hienoa sais. Vaan tuli tää, joo. Se uskon tuon lähtee pois. Ai, ymmärrys muuta alusta. Avata, ei avata tuota vielä. Vasta sitten kun tuo lähtee menee täältä. Ihme juttu, kun toi ryntää mun... Well met, guildmate. Mun kaolle, että ui pelastajani. You, how did you get in here? Are those horrible creatures gone? I'm not going anywhere until they're gone. Horrible things. Sä oot ollut täällä niinku monta päivää syömättä. Suostunut lähtee minnekään niinku jompit on kadotettu. Tääks mun mukaan raivannut tie jo? No, tosta on nyt sitten avautunut. Missä mä oon käynyt, missä ei? Tuolla vielä jotain. Tuolla, joo. Jos se ois nyt ollut viimeinen. Syöhän ne. Tulee blokkia. Noin. Frost gel. Jaa. Olisiko siinä ollut kaikki? En usko, että on... Pakkohan se on käydä katsomassa. Siinä tulee kyllä kuitenkin matkalla tuo. No, jutellaan sinne ensin. Sille. Vittu, kun saattais puhua.
Nyt tuli tää puki. Ei kuulu tuota hiilosääntä. No, eikä siinä ollut kaikki. No se ei ollut, niin päästään tutkimaan lisää. They're all gone? I can leave the cave? Oh, thank you. I'm ever so grateful. You're heading back to Skindred, aren't you? Ei. Could I maybe come with you? It'd be safer, I think. So, what do you say? Find your own... Sillä nyt ei oo mitään väliä, että... Otan ton nyt mukaan. Oh, thank you. You're just too kind. Okei, tuuhan tänne. I can't wait to be back in Skindred. Safe and sound. Tuo tää. Tänne. I hope we'll get to Skingrad soon. I've had enough of the wilderness for now. With you. Okay, if you say so. I can't wait to be back in Skingrad, safe and sound. Nyt kun mä jaksan... Open. Ei. Tänkö se meni? Unlock. Huu jee. En tohon kyllä. Tommosen paskaa pistä sitä aikaa. Sekuntiakaan. Tai vaivaa. Mutta ihme kyllä kun... Mitä se onks ties, että... Onko mä tappanut kaikki vai ei? Muuten viime kerralla... Kun... Tai just sillä kerralla kun mä pääsin tää... läpi tän Mage Schoolin, niin mä oon tehnyt tän kerran aikaisemmin. Ja muutamia kertoja aloitellut tätä jo. Niin mä viime kerralla sanoin sulle, että vittu eti ite ties. Oikein tykään. Tää lähti silti. Ja meni silti läpi. Ja sillä ei loppujen lopuksi olisi mitään väliä, että seuraako se mua vai ei. Ehkä se sitten just tota lähtis vielä seikkailemaan, niin kun tulee tänne, niin sitten ehkä. Sitten mua ihmetyttää, että miten tääkin tietää. You're here about that recommendation, I... Joo. Jos mä sanon sille, että mä löysin se, missä se voi tietää, että se on täällä jo. Jos mä en oo oikeesti löytänyt sitä ja sanoin, että joo, on täällä, niin ei se täällä mitään oo. He's... Well, he's an interesting fellow. Selinus Vicinus can tell you more about him if you wish to know. Eh. Selinus should be around here somewhere. Talk to him if you'd like to know more about... Bla bla bla. Joku vittu se ei ollut. Have Earth or see me when he gets back, associate. Joku... You're here about that... Hei, Clutter. I don't mean to gossip, but he is more than a bit strange. However, he's always been tolerated as a town eccentric. Okei. Okay. Oikeesti. Have a thought. Tolle mun piti... Ei kun niin joo tietty. Back, niin. Noidenhän pitää jutella. Noni. Mä juttelen. No ei tää nyt olkaa niin typerää, kun mä luulin. Hello there. Well met. The boots of the crusader have been given to a worthy knight, no. I understand. Come on. Jutelkaa. Very brave. It can't be. Without question. I think Glathier is having one of his bad spells lately. Have you noticed? Goodbye. Be seeing you. Hello, associate. Okay. Yes. Recommendation. I've spoken with Urthor, who seems to be all right. Good work. I'll see to it that your recommendation is sent in as soon as I have a free moment. As I've said, I'm rather busy. I'll get to it eventually, though, I assure you. No, ei ollutkaan niin epäaito tää peli, että... Mutta joo. Erittäin paljon hämässä, kun... Take care. Mä en kuullut noiden puhumista oikein kunnolla ja... Sitten kun tota... Hello. Noiden suut ei liikkunut. Vittu meni toiselta puolta.
Nyt sitten mennään. Tuo Anvil taisi olla paskamainen paikka. Vai oliko se tää Chorli? Jompikumpi. No, mennään nyt Chorliin ensimmäisenä. Mä haluaisin jättää se. No siis ei sillä sinänsä mitään väliä oo. Ei se niin paskamainen oo, mutta se on semmonen vaarallinen, niin se sopisi jo hyvin niinku semmosena semmoseks lopetus recommendation paikaks. Mutta ootko sinä Casta Scribonia? Hello, I'm Casta Scribonia, the writer, author of... Veto sinä. Take care. Mä en kyllä muista tätä paikkaa yhtään.